kello on musta takki ja siniset housut, niin se on hyvän näköinen. Tuottaja lähtee Espanjaan. Mä voisin vaan kävellä tuohon Instagramin auki ja se olisi siinä. Hey, I want your Instagram. It's okay? Onko monta pistoolia löytynyt? Ei oo vielä. Ja noin se menee. Hyvä. Tässä jää palkka saamatta kun pelikanssin pelaajalla. Ei tässä on niinku... ei tässä on järkeä ihmetellä. Oikein paljon tervetuloa videon pariin ja mikäli avasitte juuri videon, niin vielä kerkee laittaa pois, mutta saa jäädä myös meidän seuraksemme. Mulla on nää, sä kävit hakee ihan uudes, mulla on viime kerran magneetit. Kato! Pitää kato! Aloitettiinko kolikolla? Onko monta pistoolia löytynyt? Ei oo vielä. Ei oo vielä. Myönnä puhelinnumero, jotta tulee semmoinen. Joo. Tässä on hei joku pieni magneettinen kivi. Voi olla myös pala hammasproteesia. Nyt kiskaset niin kovaa kuin pystyt. Mä heitän vähän tonne vasemmalle, niin päästään uusille sektoille. Joo. Joo, ei ton pidemmällä pääse. Tässäkin on joku solmu. Ei tästä tuu mitään. Tuolla on muuten Ei voi kiukuttaa näin alussa videota vielä. Mennään tonne. Minne? Tuolla on veneitä. Tullut täällä itse asiassa aika paljon aikoinaan, niin just tämmöstä niinku piknik-hengessä niin hengailtua tässä Stokoin rannassa. Ja Mikä on sun sellainen niinku piknik-bravuuri, jos sun pitää tehdä vaikutus? En mä rupee tekemään vaikutusta. Kehen mä teen vaikutuksen? Itteeni. Itteeni jos teen vaikutuksen, niin varmaan olut. Tossa on muuten Tarja Halosen puisto. Oopperatalon pihassa. Muistan, että mä olin joskus ihan Tarja Halos fani nuorempana. Mitä varten? Mä en vielä silloin tiennyt hänen poliittisia pyrkimyksiä. Mutta ulkonäkö oli se, mikä teki vaikutuksen. Joo, punainen tukka. Joo. Sähän tykkäit samaan aikaan, eikö sulla ollut myös tää Eat Speaks-fani tossa? Niin, ja Risto Räppäjä. Joo. Ja suahan luultiin hotellissa Risto Räppäjäksi. Ja sulla oli nyt joku visio tähän. Joo, heitellään tuonne niinku laiturille päin. Tässä on mun mielestä aika hyvä kohta. Noniin. Nimittäin tässä on ollut, mä näen tai pystyn niinku arvata, tässä on ollut Targa 42. On muuten, saa käydä googlaamassa ja katsoa jostain nettiveneestä, niin ei varmaan löydä alle 100 tonnilla. Mä oon ollut Targa 54 kyydissä tuolla venemessuilla. Siinä on 2 kerrosta ja vessa, pari sänkyä. Merikelpoinen vene. Sulla on se pitkä naru. Niin sä voit hakea tuolta pidemmältä, mä haen lyhyemmältä. Joo. Ja käsiase. Tuo olisi kiva soittaa tänään poliisille. No ei ois ekaa kerta kun sulle soitetaan poliisille. Hei! Mitä tää näet niinku siinä? Mä näen siinä poliisiauton. Ajaa. Ajamassa ohi vai? Ei vaan siinä mun nenän edessä, metrin päässä. Joo. Ei oo totta, eihän meidän nyt tarvit putkaan mennä, kun sitäkin ne siinä kuumottiin monen kertaa, että nyt lähdetään putkaan. Ville oli parempi kuvaaja. tai lempeempi. Sulla on viinitonkka piilossa tuolla muovipissa. Ei oo viinitonkka. Näyttää, että ihan sulla on... Ei se oo viinitonkka. Se on kertakäyttögrilli. Viinitonkka siellä. No just sattu tähän tulemaan. Ootas ihan sekunti. No niin, tosta noin. No joo, me ollaan kuultu vihiä, että täältä voisi saada vaikka merirosvokolikon. No se on jo ainakin pullo ja tölkki, että mä oon kiinnostunut niitä, jos saat tongitte sillä välineellä. Mun mielestä mä kokeilin, että tää ei tartu tölkkeihin. Onko se magneetti? Joo. Haluatko sä kokeilla? No, sulla pitäisi olla vähän semmonen, sulla ei ole semmoista metalliharavaa, joka olisi kiinnitetty siihen. Silloin se kyllä varmasti. Niin. Kato, siinä tulee noi kaislaheinät samassa, niin se vetää saman tien. Ihan totta. Heti tuli vinkki. Grafiikka räjähtää. Vinkkigrafiikka. Mutta meillä on väärät välineet taas.
Kävin tän just tänään ostaa. Ihan tulee mieleen semmonen karpin kalastaminen jossain Puolassa. Kokeilepa. Kokeile. Älä vedä liian kovaa. Mut ihan kun siellä vähän ois jotain. Joo, kato, nyt sanotaan näin, että ei vaikka perheen pienimmät, niin ei pystyisi ihan pienellä nykäisellä liikuttamaan. Katohan. Parta hauki. Pistä tohon parralle. Kato, otetaan kuvaa tästä. Näytät siltä, mikä se on se pahis Jouni siinä? Hynynen. No niin, Hynysen Jouni. homie. On muuten tänne. Kenes mies hän on? Mari Peräkoski. Joo. Hän on hauska nainen. Heitin muuten aika nopea tosta tolleen. Niin on, kun mä Pystyn mietin Maria kroppaamaan. Veitola, mutta ei se oo sama. Ei joku Peräkosken Mari. On muuten siis muuttolinnut nyt palannut. Siis oikein, sanotaan näin, osa näistä linnuista, mä kuulin tällaista, että osa näistä linnuista niin on tänään tullut Suomeen. Hyvin mahdollista. Eikö siis ihan fakta? Venäjältä vai? Ei ne tule ei tuu Venäjältä kuin Espanjasta. Ne näkee semmosia magneettikenttiä, jotka on vähän niinku lintujen moottoriteitä. Ja ne Toi on niitä musta kyllä niin kaukaa haettu. Kuka ton voi tarkistaa ton faktan? Mike Back kertoi ton mulle. Okei. Sä olit Oliko paikalla selvinpäin? Ei ollut. Ei ollut. Mut siis oikeesti, joo, et linnut näkee magneettikenttiä. Miten toi Kun mä rupesin selvitetään? miettimään. Miten helvetissä Mike on toi itekään? Mistä se on toi? Keksikö se vaan päästä? Mut Miken tiedekirjat niin on muuten tuolla kaupoissa. Käykää ostamassa oikeesti Joo. ja sitten kuuntelee musiikkia. Kuunnelkaa se Bad on Purpose biisi. Sehän on hyvä. Ei kun kuunnelkaa toi Alchemy. Ei ku. Ja itse asiassa kattokaa Alchemin musavideo. Hei, otappa tosta pieni haju. Mikä se on? No vähän tommonen nitraati ja kuparilla väli. Niin on. Onko se natriumia sitten? Natriumi. Natriumsulfaatti. Aha, uusi liivi. Ostettiin tuossa kalavlogilla. Oikein hyvä. Hieno. Sopii sun. Kiitos. Ai mihin ostettiin mikä? Liivi. Nyt se meni, se tippasi sinne. Niin, totta. Joo, ei ollut turha ostos. Vähän epäilin, sori, mä mietin, että onks nyt järkevää. Mut siinä se on käytössä. Miksi sä epäilit? En mä koskaan nähnyt, että sulla on liivi päällä. En mä omistanut liiviä. Onhan sulla ollut se yksi nahkainen. No niin, mutta ei sen tulkuna voi käyttää. Se mikä sut pakotettiin luovuttaa. Se. Mulla on muuten vanhan kerhon niin housut. Niitä ei oo kukaan vielä. Ei oo kukaan vielä tullut. Meinaatko joku päivä niin käydä luovuttaa ne tuossa Malmin nesteellä Roposelle? Kato, just sanoin kuvaajalle, että on kilpaileva kuvaaja. Totta, pitäisikö nyt kilpailuttaa hinnat? Morjesta. Hei, morjesta, anteeksi. Teetkö friikkuna hommia? Ihan harrastushommia vaan. Joo. Ei kun mietin hypoteettisesti tilannetta, jos tarvittaisiin uutta kuvaajaa, niin sulla on vähän pitempää putkea ja Joo, mutta mä en ymmärrä videosta mitään, mä kuvaan vaan stiiliä. okei. Aivan. Mitä sä kuvaat tällä hetkellä tuolta? Mä kyttäisinhän meriharakkaa, jos se olisi lähtenyt vaikka lentoon. Okei. Ei lähtenyt. Hei, onnea ja menestystä. Kiitoksia. Toivottavasti löydätte kuvaajia. Mikähän siinä on muuten, kun naisethan niin todella paljon tykkää miehistä, joilla on harmaat hiukset. Kopsati tohon. Niin, mikä oli kysymys? Hei, nyt on kiinni. Nyt on kiinni, mullakin. Hei, nyt on todella iso kiinni. No se, eikö se oo? Tää ei lähde irti. Ei, nyt jätkät, nyt kamera valmiiksi. Nytkö se on? Nyt tulee eka iso. Mullakin on. Mulla on vieläkin kiinni. Kato miten kireä. Okei. Se tulee ylös. Mikä toi on? Tää vetää takaisin. Kato. Sieltä tulee. Kato miten tää heijaa. Tää ei saa päästä karkuun. Pitää saada ainakin näköhavainto mikä. Heitä siihen viereen. Otetaan kahdella. I'm coming. Hyvä. Pitää vaan varoa, että se ei osu tuohon sun Joo. magneettiin. Okei. Vedä se sieltä kato yläkautta alas ja sitä kautta takaisin. Nyt se tulee.
Nyt se tulee! Nyt se on jo mörkö. Get in now! Nyt se tipahti tohon. Joo. Äkkiä kiinni takaisin. Perään! Nyt se kaatui. Nyt on esihistoriallinen löytö. Se kaatui vähän sinne päin. Ei hitto. Mennään sinne päin. Tää ei saa päästä karkuun. Mennään sinne päin. Mikä toi voi olla? Joku mikron ovi. Tulee nyt mieleen vaan tollaset. Eikö sä oo dropshipannut jotain hierontasauvoja? On. Miksi et enää? En mä tiedä, tiedätkö, siinä on se tiedätkö sellainen status, kun sä tollatta teet. Niin. No nyt mä veikkaan, että katsojat nauraa, luulee, että mä trollaan, mutta siis ne oli oikeesti jotain hierontatuotteita. Haluatko kuulla firman nimen? Haluun tietenkin. No totta kai mä kerron sulle. Haluatko tietää? Joo, samalla kun mä kiskon täältä tätä mun aarretta. Firman nimi oli Heroic Massage. Mulla oli mainoksen Drivessa vielä. Voidaan nostaa tähän. Sankarillinen hieronta. Joo, siis idea oli se, että se oli semmonen, ei ollut hieronta sauva, vaan semmonen rinkula, mihin sä pystyt tunkemaan vaikka käden tai oman jalan. Siinä on niinku hierovia nystyröitä joka puolella, että sä vaikka jalan laitat sinne, sä voit niinku, tiedätkö, jalkaa työntää tälleen niinku eestaas se hiero. Se oli kovaa kamaa. Saatko sä yhtään myyntiä? No ehkä enempi mä sanoisin, että se isoja semmosia niinku kokemuksia. Joo. Mut toihan on dropshippauksen hyvä puoli, että sulla ei oo autotalli täynnä hieromasauvoja. Joo, se varastotila se on helvetin kaunista. Niin. Jos mä oon tullut suoraan sieltä Pakistanista ja sit olisit vaan niinku Hieronnan pääkaupungista. Tilausmäärän mukaan niin sitten niitä niinku postittanut sit eteenpäin. Mut mä väitän, että mulla ongelmaksi tuli se, että siinä olisi pitänyt olla markkinointibudjettia. Mä muistan, mä kävin sitten, kun mä kävin kesätöissä, niin mä sain kerättyä siis 150. Okay. Sitten mä kävin käteisellä, sain palkan, kävin tallettaa ne herkkupadan siellä automaatissa. Ja sitten mä olin netistä lukenut, että tosi hyvin saa asiakkaita dropshippaus-hommiin, jos ostaa niinku tämmöisiltä teemaan liittyviltä Instagram-sivuilta niin tämmösiä shoutoutteja. Muistan, kun mä tallettelin se 150 sinne, mä mietin, että okei, että tällä sivulla on tiedätkö, 500 000 seuraajaa ja 20 000 tykkäystä kuvilla, että mä täräytän tähän, tiedätkö, tällaisen. Nee. Ja se oli joku niinku tämmönen Gym Motivational saitti Instagramissa. Ja sit niiden hinnat oli niinku 150. Mä olin, että tähän on ilmanen. Että mä saan ihan järkyttävän määrän. Mut sit mä en ymmärtänyt sitä, että jos siellä on tiedätkö semmosia niinku oikeesti podari niinku motivaatiovideoita ja sit sinne väliin tulee semmonen pinkillä taustalla oleva Heroic Massage julkaisu. Ei se vittu, ei. Sai ehkä 70 tykkäystä ja 0 tilausta tuli sisään. Haluatko Olli hetkeksi tämän kamerankin päähän? Haluun. Saadaan molempien point of view. Eli näkökulma tähän asiaan. Ja kun unohtais ton niinku loppuillaksi päähän. Meet himaa. Nyt näkyy kaikki näkee Lännen tila sponssilippiksi. Shoutout hei Lännen tilalle, niin ostivat Haltialan tilan täältä Helsingistä. Joo. Kuulemma kauppahinta oli siis... Toi pitää plurrata tietysti tästä, mutta hirveä hinta. Lännen tila on ihan mun lempitila. Niin joo, sama. Humalatilan jälkeen. Hei, olisiko siis, irtoaks teiltä Lännen tilalta vielä miitti tälle kesälle? Mehän käytiin viime kesänä Oulussa. Ihan lempi tämmönen niinku pätkä, mitä on itsestäni koskaan nähnyt, tai meistä. Kun lähinnä joku sivullinen kuvasi sieltä jonkun tämmösen koostevideon, missä näytti ihan, että me ollaan 2 ministeriä ländätty helikopterilla ja tullaan vähän kattoo tiluksia. Jos se löytyy jostain, niin vittu mä haluaisin sen se tähän. pitäisi laittaa tähän. Ei. No. Mä oon käyttänyt itekin firman bolttia koko aika. Mun henkilökohtaisiin menoihin. No niin. Annan anteeksi, jos annat sen firman kortin mulle viikonlopuksi.
Osaatko Rönni näyttää Westsidea? Mä osaan muuta. Näin. Se on pikkurilli tohon eteen, ei keskari. Jengi näyttää väärin, jos näyttää näin. Tiedättekö mitä meinaa? Länsirannikon pojat ovat täällä tänään. Tossa on siis puoli tuntia, niin mulla on tossa semmonen samanlainen kello kuin turistilla. Kuin paljon sul sitä mastii. Siis oikeesti. Illalla on paljon. Vittu lopeta nyt hyvää. Mä vedän tähän loppuun sen saman SMC kurkipotta. Tähän ne sämplätään ne rummut tähän. Joo. Täällä on haalarin kanssa liikenteessä. Oo. Miksi opiskelijoilla on haalarit? En mä tajua, mun mielestä opiskelijat on jotenkin tosi noloja. Tuolla on haalarit. Jotenkin tuo on niinku silleen... Pistäkää farkut jalkaan. Ihan oikeesti. Siis ymmärrät, että meillä ei oo kohta katsojia. Hei, have a nice evening. Vittu jäi vittu. Jäi magneetti kiinni kaverin polvoon kylkeen tätä bussin läpi. Hei, grilli. Kreikkalainen grilli. Onks sulla nälkä? Mulla on ihan järkyttävää nälkä. Mä en oo kysynyt mitään tänään. Pitäisikö ottaa tästä pikku välipalaa? Onko sun firman kortti? Mulla on firman kortti. No sit otetaan joo. Hei, saaks mä tommosen gyrosrulla, niin saaks jonkun tulisen kastikkeen? No niin. Ootko ikinä syönyt tämmöstä gyrosia? Puolassa. Joo. Mun mielestä Puolassa me syötiin gyros. No joo, teoriassa. Se oli vähän erilainen. Se oli niinku enemmän rullakebappi. Tämähän on siis Kreikan perinteinen ruoka. Joo. Mut ihan varmasti loistava. Anteeksi, oliko tossa mahdollista saada kuittia? Laittaa kirjanpitäjälle. Ykköselle, vedä ykköselle. Ei se oikeesti pysty, tää on niin hapokasta. Ei pysty. Oot sä se kolaa Olli? Sä oot soittanut pilapuheluita sille. Eikö kelle? Mehu Jannelle soitit pilapuheluita. Kola Ollille. Ja Kola Ollille. 2007. Mitä sä sanoit sille? No kysyin, että onko hapokasta. Mitä sä vastasit? Tuut. Okei. Hiljaisuus on myöntämisen merkki. Kun soitan sulle, niin sun puhelimesta kuuluu tuut. Kun me soitetaan sun mutsille, ei kuulu tuut vaan. Okei. No nyt ampu. Vittu sä et syö vittu. Sä oot syönyt jo. Ylemmästä nuotista. Ja verran, mulla soi puhelin. Tää on se kuva ja siinä rannassa tavattiin. Aha, okei. Morjesta. Joo, ai 4K:ta kuvaat gimbalin kanssa. On meillä hommia. Kysyle, että vittuileeko kanssa. Vittuiliko sä nyt sit niinku myöskin? Et? Okei, se on hyvä. Joo. Hei, allekirjoitetaan sopimus maanantaina. Tää on ihan todella hyvä. Todella hyvä. Wow. Mä istahdan tuohon ihan hetkeksi. Tuo lokki muuten tippuu ykkösellä sitten. Kato kun on röyhkeitä. Ei oo muuten hei superterassilla lokkiongelmaa. No ei oo kuin 14 kilometriä siimaa katossa. Mä oon kattonut sitä grillivideota. On... Siihen, että on lähellä koettu se. Oikeesti? Oot sä käynyt ite siinä? Mä oon ite vielä käynyt. Pitää kyllä käydä. Juu, se on ollut siinä pitkään. Mä muistan, että pikkupoikana, ihan siis 2000-luvun alussa on ollut se grillikanssi. Nyt on ne Hitchcockin linnut. Kyllä siistiin näyttelet behind the scenes. Hei, kiitos. Hei, oli kiva nähdä. Oli ihan kiva nähdä. Tsemppiä teille. Kiitos. Stressaa ihan pikkusen. Juu. Ei oo nyt mitään me teille. Hei anteeksi, saisinko mä yhteisössä? Tietenkin. Otetaanko ihan selfie? Haluatko, että mä näytän siihen Westsideen? Joo. Venäskö mä taiteilen mun sormet siihen asentoon? Se oli jotenkin noin. Just tälleen. Haluut sä? Kiitos. Hei, kiitos paljon. Veikko sä Mäkki sun? Otetaan. Haluatko, että mä näytän siihen East Sideen?
Joo. Nää on muuten tuolta Portugalin yläpuolelta nää. Oho. Tunnistan ton kielen. Kuulet sä? Eikö Portugali itäpuoli? Joo. Joo. Mähän on ne alkeet käynyt. Tää on hyvä, kun tuolla boksissa on noin viime videon loadoutti jäi tähän toiseen magneettiin kiinni. Onko siellä vielä niitä viime videon aarteita? Onko hei? Onko 1664 vuoden kolikko? Pidä siitä tiukasti kiinni. Oli hyvä heitto, hei. Siis mieti, jos me ei saada yhtään mitään. No se on meidän näköinen. Miten sä selität sen tilanteen kotona? Sanoin, että en pystynyt antamaan tarpeeksi. Heitä tohon onks mulla jotain täällä? Mitä kato! Mitä? No nyt on! Nyt on vaikka mitä! Mionetto! Ei. Italialainen! Italialainen onkin. Mionetto! Kato, hitto kun tuossa on noita espanjalaisia turisteja, niin osaisiko ne sanoa mikä tää on? What is mean? Väistän. Moi. Moi. Morjesta. Käytettekö te YouTube? Välillä joo. Joskus joo, nykyään vähän vähemmän. Välillä tulee katsottua joo. Mitä on teidän YouTuben nimi? Mä viit subscribea. Siitä, juu. Tilaukseen vaan. Saanko mä kokeilla yksi? Saat kokeilla. Joo, haluut tästä? Ota vaan, kato. Eli nyt sitten sinne vaan, kato, toi on vähän painava, niin otat siitä ja heität vaan sen. Ja noin se menee. Hyvä. Oho. Ei se mitään vielä. Mehän se vielä saadaan takaisin. Tää on meille tuttua hommaa. Näin on käynyt ennenkin, ei mitään hätää. Välillä mä unohdin sanoa sulle, että pitää sitä kiinni, mutta se ei oo, sen saa katsoa, näin käy koko ajan. Tää on ihan kuulkaas, me ollaan ammattimiehiä. Miten tulee lähtö? Noniin, hei. Morjesta. Moi moi. Kiitos. No tulisko se sieltä? Ei hitto kun kävi lähellä. Se on tossa. Hitto mä en jaksas enää uudelleen. En mä tajunnut sille sanoa, että kun en mä nyt ajatellut, että se heittää sen niin pitkään. Niin, ei pidä aliarvioida nuorisoa. No, Nuoris saa voimaa, kirjaimellisesti. Voima ja tulevaisuus. Haluatko sä yrittää, niin mä käyn kysyä, että mitä toi tarkoittaa? Joo, tehdään näin. Koska kyllähän me varmaan halutaan tää selvittää. Halutaan. Ihan ehdottomasti. Excuse me. Do you speak a language? Yes. Only English. Only English? Maybe Spanish a little bit? Yeah, Spanish. Do you what does it say? It's a brand. It's a brand. Yeah, like wine. No meaning. No. Okay. No, it's not meaning. Okay, maybe very old, like bottle Yeah, cup. maybe. Okay. Yeah. Okay, very nice. Thank you. We are like hunting treasures. Oh. Like no way. Not yet. No famous here. But we are like searching like from 1900s, like pirate coin. Oh, wow. Yeah. And have you found any? Last time we got lucky, but not this time. Pettymys. No. Tää on joku brändi. Ei tarkoita mitään. Okei. No niinhän se kato, tämähän lähti ihan irti. Se on ihan, tää on ihan roskaa. On todellakin roskaa. Tää on vaikee. Pitäis olla sitä jesaria, pitäis saada tää silleen kieputettua. Voi olla, että sun pitää nyt vähän kumartua tonne. Okei. Nyt se on siinä. Yes! East to the west side, motherfuckers. Ja nyt joku hirveä aare täältä yli. Olisiko vaikka tämmönen aarnikello? Mä jotenkin oikeesti sille pojalle, mä niinku ajattelin, että ei mitään, että heität sen vaan. Mä ajattelin, että sä ärähdät sille. No, tavallaan teki mieli. Mut sit se
Mun mielestä se oli töykeet, että se lähti sit saman tien vetää. Joo, just näin. Perus nykynuoriso. Pitäis selvittää ne sotkut. Vähän niin kuin mä tein verottajankaan. Tätä ei kannata päivätyöksi tehdä. Ei, tässä jää palkka saamatta, kun satana pelikanssin pelaajalla. Ei tässä on niinku... Ei tässä on järkeä. Ei täällä oo taaskaan, tää on ihan tyhjää täynnä. No kato, mä sain täältä nyt. Mä sain nyt tuotteen. No? Tässä on ei, Okei. Tää on muuten, ei kun Juman kautta, arvatkaa, 2000-luvulta niin mattoveitsen pala. Ja grafiikka räjähtäköön. Joo, tuo on mattoveitsestä. Voiko tää liittyä jonkin murhaan? Pitääkö huolestua? Mulla jäätyy näpit. Mulla niinku nenä vuottaa. Joo, sama. Ei, mulla on kiinni. Onko? Tuunko auttaa? Nyt on tiukkaa kiinni. Nyt joutuu ihan vetää. Siis mä sanoin, että 5-vuotias lapsi ei saisi tätä enää ylös. Todella tiukka. Ei, lähti irti. Tossa on jotain nyt. Vittu, tää on painava. Se liikkuu. Okei. Ei saat! Nyt on muuten hyvin kiinni. Niin on. Ei se vähän liikkuu, mutta se oli oikeesti tommonen kunnon jytky. Mikä se voi olla? Pikkusen meinaa, kun on niin kylmä, niin vetää oikeesti lihakset vähän juntturat. Niin on. Olisi aika hyvä, että olisi joku hierontalaite. joku semmonen sankarillinen. Heroic massage. Heroic massage. Mistä sä oot keksinyt ton nimen? Ihan älytön. En mä tiedä, kun ei voi sanoa, että olisi AI:lla keksinyt, kun ei siihen aikaan semmoista ollut. Vittu, mä oon niin kyllästynyt tähän magneettikalastamiseen. Viime hetkellä sain ton kiitosta noin. Katohan, kun ottaa kuvan sieltä turistit kaverista. No ne samat. Niin joo. Nyt voi huutaa, what's up ladies? Siis toi, kello on musta takki ja siniset housut, niin se on hyvän näköinen. Tuottaja lähtee Espanjaan. Mä voisin vaan kävellä tuohon Instagramin auki ja se olisi siinä. Hey, excuse me, I want your Instagram. It's okay? It's okay. Where are you from? Spain. Really? What's plan today? Now we are going home. Yeah. Home. Spain. No, Spain. no, here. Okay. Thanks. Have a nice day. Käviks siinä joku vähän nykäisee? Mikä siellä on? Pitää plurrata, mut siinä. Ai ihan todellista. Noin sitä pitää. Jos yhtään niinku jää miettiin, niin sit pitää toimia. Koko ajan kuitenkin kuulee mediassa, kun puhutaan siitä, että nykydeittailu niin vaikeeta löytää ketään kaveria tai mitään. Niin. Kattokaa siinä. Just näin. Siinä kuvaaja löysi itselleen potentiaalisen vaimon. Ei hitto, toihan olisi oikeesti kova. Siis mehän voitais meidän firmakin siirtää jonnekin Marbeijalle. Kyllä. Ja säästitte verotuksessa. No niin! Mä käärin tätä vähän rullalle, tää meinaa vikaheitto. Noniin. Missäs meillä on lähin kauppa? Itse asiassa se on toi perinnekauppa.com. Ja linkki löytyy kuvauksesta. Sinne pääsee ihan kotisohvalta. Ja sieltä pystyy ostamaan 9 jälkeenkin. Tässä on hyvin heitetty lokkisiimaa tohon päälle. Montako kilometriä luulet, että tässä on lokkisiimaa? Äkkiseltään katon niin 10. Ihan liian vähän. No morjesta! Kauppaa! Mihin te ootte menossa? Ei tiedetä vielä. Ei hienoa, että nähdään. Voitteko te heittää meidät jonnekin? Jonnekin kauppaa. Istuuko tähän lastinistomille vai mikä? No, ihan kaikki käy. Meitä on 3. Saaks tän avaa tän oven?
Noniin, täällä on ystävällisiä jätkiä Vantaalta ja tarjoaa kyydin ready. Keravalta. Ai Keravalta? Mun faija on Hyrylässä käynyt aikanaan varusmiespalveluksen. Tykkimies. Onko oikein? On. Miten sä oot Vantaalta uskaltanut tänne ajaa autolla? Sori, Keravalta. Tää on eka kerta. Eka kerta. Hei, kiitos jätkät. Samoin teille. Oliks tää teidän vai mun paperi? Varmaan mun. Se on varmaan meidän. Noniin, turvallista matkaa. Moi moi. Oi vittu, tuleeks lasku? Mikäs se oli? Varmaan se oli varmaan turva. Jääkö se turvavyö vähän siihen? Menikö se rikki nyt? Ei kai se. Tarvitteko te nyt mun tilinumero? Jätkät perkele. Siellä on kato jätkillä saunailta menossa. Ihan perus fisua. Vetääks Finlandiaa? Ei oo Finlandia. Vedä Finlandia! Finlandia! Joo. Yes. Tulee hakkaamaan meitä. Aika kiva, jos saadaan vielä tämmönen konsertti tähän. Serenaadi. Kuomas kalja. Ai. Ei oo totta. Iso kiitos. Ketä te ootte? Ketä te ootte? Mikä on bändin nimi? Kyllä, kauppakorkeakoulun ylioppilaskunnan laulaja. No niin, siitäs kuulitte. Tilatkaa heidän levy. Hei, iso kiitos. Tää oli elämys. Kiitos. Hyvää illan jatkoa. Kiitos samoin. Top 1 asia mun elämässä. Oikeesti siis. Älyttömin juttu ikinä. Vittu ikinä. Eihän tollas tapahdu. Ei tapahdu. Me just tullaan joidenkin random vantaalaisten kyydillä sun lähikaupalle. Käydään hakee makkarat, kohta mennään grillaa. Ja sit me häiriköidään joidenkin saunailtaa. Pyydetään Finlandia ja ne vetää sen vittuun, ne vetää ihan niin. vimosen päälle. Ei siis. Mä rakastan Sakari Kuosmasta. Joo, eikä mitään pois. Ei mitään pois häneltä. Mut kun 5 Sakari Kuosmasta laulaa yhtäaikaisesti Finlandia. Se on 5 kertaa parempi. Ei tää ehkä. Taas perinteinen. Joo, mennään sillä. Sitten ehkä joku limppari. Joo. Kaikkea muuta paitsi saalis. Ei hitto, tuli vähän jopa semmonen fiilis, että vittu, että pakko kaivaa luottokortti. Heittää se sinne parvelle, että ottakaa kuvat siitä ja ostakaa itsellenne Zalandosta jotain kivaa. Reino se pistää makkarat tulille. Ihan kiva päätös päivälle. Sitten loppupeleissä.
Hei, tiedättekö, mä kerran tossa nyt kun makkarat valmistuu, niin mä kerran kopasen. Kopase. Tuossa menee metro päälle ja siinä menee autotiet. Joku on vaikka autosta heittänyt, kato jotakin ikkunasta vitutuspäissään. Vanhan pesukoneen tai jotain. Niin, tai CD-levy. Oi, sehän olisi. Jotain vanhaa mambaa. Erkki Junkkarisen CD-levy. Joo. Nyt meni vettä silmään, toivottavasti ei tulehdu. Kevyttä kevätflunssaa. Producer tagi tohon. Niin, toi on muuten biitti kun lähtee, niin voit sä editoida tähän jonkun sellaisen biitin. Se lähtee ja sit toi producer taginä siihen. On ollut ikävä. Tuleeks mitään? Tulee? Mitä? Mä näen tänne asti. Tää on tosta Länsimetron rakennusvaiheelta, niin ruuvi. Onks pendattu naula? Pendattu naula, hei. Selkeästi farkut jalassa. Onks vedetty overi? Haluatko tsiigaa? Mä katon, onko se vedetty overiin. Sit vähän tietää, että minkä alan tyyppejä on pendannut. Ei oo pendattu overiin. Jos olisi pendattu overiin, se pitäisi olla niinku yli 90. Joo. No mutta ei jotain kuitenkin. On hyvä löytö. Ja grafiikka räjähtää. Just koskettelin tällaista ruosteista naulaa. Mutta hei, mikä ei tapa, niin se tunnetusti vahvistaa. Tai luultavasti ainakin. Skål. Skåls. Jos pitäisi niinku yhteenveto ottaa tästä harrastuksesta, niin varatkaa kyllä eväät matkaa. Ja kaikkea muuta tekemistä. Ja huumorintajua. Älkää vielä päivätöitä jättäkö. Ja niin kuin sanoin aikaisemmin, niin tässä hommassa nopeasti jää palkka saamatta kuin pelikanssin pelaajalla. Et ei tässä oikeesti, tiedätkö, ei ole ensimmäistäkään kultakelloa nähty. Ei. Hyvä, että edes... Siis nyt voi, onneksi voi sanoa itse ainakin, että jää tästä tarinoita lapsenlapsille. Tai jos Jumala joskus siunaa tämmöisillä. En mä tiedä, uskoks mä Jumalaa. Kiitos kun katsoit videon. East side to the west side. Thank you everybody. Tilaa kanava. Hei, ollaan katsottu tilastoja. Siinä on aika paljon porukkaa mahtuu Itä- ja Länsirannikon välille, ketkä ei vielä tilaa meidän kanavaa. Mitä sä teet? Joten comment down below, subscribe the button and see you soon. See you next time. Eli suomeksi tilaa kanava, kommentoi, jaa kavereille ja me nähdään seuraavassa videossa. Ja oo ystävällinen sun läheisille ja muillekin ihmisille. Same in English. Be friendly with your friends and all other closest people with you. Yes sir. In and out. Thank you. Suomeksi. Sisään ja ulos. Ja nyt kun mä annan pikkus läpin tolle kameralle niin kuin Amerikas konsana, niin sit se lähtee ylöspäin. Yes. See you soon. Hei, iso kiitos kuvaajalle. Kyllä. Saat tästä vielä joskus merkittävän korvauksen. Sä et saanut tällä kertaa edes merirosvokolikkoja. Kävi kylmät. Ei, mut ihan helvetin hyvä. Sait kuulee hyvännäköisen espanjalaisen niin Instagramiin. Eikö siinä ole aika hyvä palkkio? On, ja bensarahat oli hyvä palkka, että pääsi kuvaan. Just näin. Plussan puolella kerrotko sitten, että miten se sun se espanjattaren kanssa suhde etenee? Joo, se on nähtävillä plussan puolella. Ammattimies. Kato, on Kledos tuolla tornitalossa. Vilkuttaa. Moro! Korealainen kämppä on oikeesti tälle puolelle. Ai jaa. Tietää siitä, että siellä siis nännit näkyy aina ikkunassa.